Moi ja tervetuloa videon pariin, missä mä näytän, kuinka voit perustaa yrityksellesi verkkokaupan vartissa. Nimensä mukaisesti saat valmiskaupasta valmiin pohjan, minne asetat vain oman sisällön ja käynnistät myynnin. Näin se tapahtuu. Olen aloittanut ilmaisen kokeilun ja saavuin sen jälkeen kaupan hallinnan etusivulle. Tämä on lähtötilanne ja aloitetaan ensimmäisenä siitä, miltä verkkokauppa näyttää. Se on kuitenkin se asia, joka yleensä kiinnostaa eniten. Siirrytään kohtaan verkkokauppa ja siellä näkyy millainen ulkoasu on käytössä. Voit valita näistä upeista ammattitasoisista teemoista käyttöön sen kaikista mieluisimman. Ja nämä kaikki ovat tosiaan maksuttomia. Aloitetaan kuitenkin tällä jo asennetulla Nova-teemalla ja siirrytään ulkoasun editoriin klikkaamalla muokkaa-nappia. Nyt siirrymme ulkoasun muokkaustyökaluun eli editoriin, jossa kaikki taika tapahtuu. Muokkaat ulkoasua simppelisti pudottelemalla vain esisuunniteltuja osioita päällekkäin ja lisäämällä niihin oman sisällön. Kun haluat lisätä uusia osioita, niin se onnistuu tästä sinisestä plussanapista. Täältä löydät kymmeniä valmiiksi suunniteltuja osioita ja voit hakea niitä tästä näin. Ja sitten vain klikkaamalla lisäosio. Näin helposti se siis tapahtuu. Mutta poistetaan me nyt se osio ja tehdään sama tälle osiolle. Me jätetään nyt etusivulle vain tuotelista näkymään. Mennään vielä tarkastamaan tuotelistan asetukset ja muutetaan otsikko. Ja muutenhan ne olivatkin täydelliset. Valitaan seuraavaksi kuvat ja tämän hero-osionhan voi myös poistaa, jos haluaa. Tiedostoselaimessa voi lisätä omia kuvia, mutta valitaan me ilmaisia kuvia ja etsitään englanninkielisellä hakusanalla sopivat kuvat. Noin ja katsotaan mitä kaikkea on saatavilla ja nämähän sopivat mainiosti. Klikataan siitä lisää kirjastoon. Ja siirrytään kuvakirjastoon ja sitten vain korvataan vanhat kuvat näillä uusilla. Siitä ensimmäinen. Ja sitten vielä toinen. Hupsista ja valitaan siis se oikea kuva. Ja näin se onnistuu. Nyt kauppa on upean näköinen. Ja sitten tietysti vielä brändi kuntoon, eli muokataan värit ja lisätään logo. Lisätään logo muokkaamalla ylätunnistetta. Ja ladataan se kuvakirjastoon. Ja valitaan sen jälkeen käyttöön. Tässä teemassa voi valita myös, onko logo keskitetty, mutta pidetään nämä asetukset ennallaan. Ja näin logo on lisätty ja seuraavaksi säädetään hieman värejä. Avataan tänne sivun asetukset ja valitaan sieltä värit ja lähdetään muokkaamaan värejä. Näitä muokataan helposti klikkaamalla palluraa ja sitten vain valitaan uusi väri ja vahvistetaan. Tähän meidän kauppaan sopivat tummat värit, mutta laitetaan ilmoituksen taustaan hieman väriä. Noin, ja sehän osui kerralla kohdalleen. Muutetaan vielä alaosa tummaksi. Valitaan uusi taustaväri. Ja tekstin väri. Ja sitten katsotaan, miltä näyttää. Ja siitähän tuli hieno. Ja lopuksi tallennus, minkä myötä julkaistaan tehdyt muutokset. Noin, ja brändi on nyt hoidettu. Ja sitten vielä katsotaan, että miltä kauppa näyttää esikatselulla. Vau, upealta näyttää ja korostaa hienosti brändiä. Seuraavaksi siirrytään lisäämään tuotteita. Tuotteisiin liittyvät asiat löydät täältä sivuvalikosta tuotteet linkin takaa. Lisätään me nyt sellainen tuote, missä on useampi eri koko ja väri. Aloitetaan klikkaamalla lisää tuotenappia. Ja annetaan ensin tuotteelle nimi, lyhyt kuvaus ja kuvaus. Saankin kätevästi kopioitua tekstit suoraan valmistajan sivulta, ja kuvauksiin kannattaa tosiaan aina lisätä tekstiä, sillä se auttaa hakukoneen näkyvyyden kanssa. Tekstien jälkeen ladataan tuotekuvat omalta koneelta. Ja siirretään oikea kuva kansikuvaksi. Ja asetetaan tuotteelle myyntihinta. Ja näin se on kohdallaan.
Sitten lisätään tuoteryhmä, ja näitä voi tosiaan kätevästi lisätä suoraan tästä näin. Ja lisätään samalla tavalla myös valmistaja. Seuraavaksi valitaan oikea tuoteluokka. Ja lisätään tuotteen ominaisuudet. Nämä on hyvä lisätä jokaiselle tuotteelle, vaikka se voikin tuntua aikaa vievältä. Ominaisuuksilla voit nimittäin tehdä suodattimia verkkokaupan tuotelistauksiin. Ja nyt olemme lisänneet kaikki ne perustiedot, jotka aina kannattaa lisätä jokaiselle tuotteelle, riippumatta siitä, mitä sä olet myymässä. Siirrytään seuraavaksi kohtaan varasto. Ja klikataan varaston seuranta ensin päälle ja lisätään saldo. Jos varastosaldoa ei lisätä, on tuotetta ostettavissa rajattomasti. Mennään valinnat kohtaan. Ja lisätään tuotteelle värivalinta. Ja sitten lisätään värit. Ja näitä kannattaa tosiaan hakea, sillä kaikki ei näy heti tuossa listassa. Ja haetaan vielä vihreä. Näin ja sitten vahvistetaan. Ja toiseksi lisätään koko valinta. Ja sitten haetaan kokoja. Ja valitaan sopivat koot listasta. Ja lopuksi vahvistetaan. Kun tiedot on asetettu, niin sitten vain tallennetaan tuote ja kaikki tuotteen variaatiot luodaan automaattisesti. Tämä on muuten ihan älyttömän kätevä toiminto esimerkiksi vaatekaupalle, koska samasta tuotteesta on usein monia vaihtoehtoja. Noin, ja nyt ne on luotu. Ja näet ne tässä listana. Ja näiden omat tiedot löytyvät muokkaa-napin takaa. Ja klikataan nyt siitä. Ja tätä kautta hallitset siis jokaisen variaation omia tietoja. Näin helposti onnistuimme lisäämään tuotteen, missä on 3 eri väriä ja kokoa. Eli käytännössä lisäsimme 9 tuotetta kauppaan. Katsotaan vielä lopuksi, miltä tuote näyttää kaupassa. Ja hienosti näkyy uutuudet listauksessa etusivulla. Ja tuotekortissa näkyy tuotteille lisätyt vaihtoehdot. Itse tykkään kovasti tästä modernista tyylistä, missä värit näkyvät mollukoina. Ja jos asetit näihin varastosaldot, niin tuotteen saatavuus toimii automaattisesti ja varaston ylimyyntiä ei pääse tapahtumaan. Nyt voimmekin siirtyä seuraavaan vaiheeseen. Lisätään seuraavaksi tietoja, ja siellä onkin jo valmiiksi yhteystiedot-sivu, ja klikataan sivun nimeä ja siirrytään muokkaamaan. Lisätään tänne aiemmin kirjoitettu teksti, noin. Sitten vain tallennus ja valmista. Näitä sivujahan voi rakentaa myös teemaeditorilla, ja silloin niistä saa helposti näyttävämpiä. Katsotaan samalla myös ehtosivujen tiedot kuntoon. Näissä löytyy valmiiksi tekstejä, mutta ne täytyy vielä jokaisen erikseen tarkistaa. Lisätään tähän väliin oman kaupan tiedot. Näin ja lopuksi vain tallennus ja verkkokaupassa on yhteystiedot ja ehdot valmiina. Seuraava tehtävä on verkkokaupan navigaatioiden rakennus ja valitaan tästä Main-valikko, joka on oletuksena käytössä. Tämän avulla asiakas selailee verkkokaupan sisältöä ja voit liittää tänne linkkejä tuoteryhmiin, tuotteisiin, sivuihin, blogiartikkeleihin, valmistajiin ja niin edelleen. Eli hyvin monipuolisesti saa tehtyä simppeleitä, yhden tason valikoita tai monitasoisia jättivalikoita, jos niin haluaa. Nyt meillä onkin täällä jo valmiina kiva lähtötilanne ja hyödynnetään sitä. Liitetään tänne alle aiemmin lisätty Mekot-tuoteryhmä. Noin ja siirretään se vielä oikeaan kohtaan tuotteet linkin alle. Lopuksi tallennus ja muutos näkyy heti verkkokaupassa. Katsotaan seuraavaksi maksutapoja, ja ne löytyvät täältä verkkokaupan alta. Maksupalvelun tarjoajia on olemassa monia, ja valmiskauppaan on valittu ne Suomen suosituimmat, eli Klarna ja Paytrail. Klarna on täysin kuukausimaksuton palvelu, ja ainoa maksu on pieni provisio myynnistä.
Molemmat palvelut sisältävät kattavat maksutavat, ja tilitykset saat kätevästi suoraan yrityksesi tilille. Tässä kohden sinun ei tarvitse tehdä mitään, sillä Klarna tilataan samalla, kun tilaat valmiskaupan käyttöön. Lisätään seuraavaksi verkkokauppaan toimitustapoja. Voit lisätä minkä vain toimitustavan omien toimitustapojen kautta tai vaihtoehtoisesti käyttää valmiita sovelluksia, joista löydät Postin ja Shipitin. Näiden kautta verkkokaupan kassalle saa helposti aktivoitua toimitusvaihtoehdot noutopisteineen. Shipitin kautta saa tarvittaessa käyttöön useamman kuljetusyhtiön, mutta käytetään me nyt tätä Postin toimitustapaa ja klikataan Asenna ja sitten asennetaan. Ja nyt sovellus on käytössä. Lisätään vielä toimitustapa ja asetetaan toimitushinnat oikeiksi. Voit asettaa yhden kiinteän toimitushinnan lisäämällä sen tähän ja tallentamalla, mutta tehdään me kuitenkin monipuolisempi painon mukaan muuttuva toimitushinta. Lisätään hinnat taulukkoon niin, että 1 kiloon saakka hinta on 5 euroa ja siitä 2 kiloon saakka 7 euroa ja 2 kilon jälkeen 10 euroa ja lopuksi enää tallennus. Voit muuten valita painon sijaan vaikka kappalemäärän, jonka mukaan toimitushinta lasketaan. Ja näin. Toimitustapa on valmis. Katsotaan vielä, miten toimitustapa näkyy verkkokaupan kassalla. Mennään ensin tuotteen tietoihin ja siirrytään sen jälkeen kassalle. Ja täytetään yhteystiedot. Ja vielä muutama tieto. Ja tämän jälkeen kassa osaa hakea noutopaikat postinumeron perusteella. Mallikkaasti ja helposti tämäkin toimii valmiskaupassa. Valitaan seuraavaksi verkkotunnus. Se on verkkokauppasi osoite internetissä, jonka avulla asiakkaat löytävät juuri sinun kauppaasi ostoksille. Löydät verkkokaupan alta asetukset ja sieltä löytyy verkkotunnuskohta ja mennään siitä muokkaamaan. Ja kirjoitetaan tähän vaatekauppa ja sitten vain varataan. Ja se osoite oli vielä vapaana. Voit käyttää ilmaista valmiskauppa.com-osoitetta tai käyttää sun omaa verkkotunnusta. Me valittiin tässä nyt ilmainen vaihtoehto ja jatkossa kaupan osoite on vaatekauppa.valmiskauppa.com. Nyt sinulla on upea ja täysin toimiva verkkokauppa. Viimeisenä tehtävänä valitaan sopiva palvelupaketti ja sen jälkeen voit aloittaa vastaanottamaan tilauksia. Pääset paketin valintaan kätevästi tästä bannerista tai oikean yläkulman valikon kautta. Mennään me nyt oikean yläkulman valikosta ja jatkossa tosiaan näet tältä tilaussivulta tilauksesi tiedot. Valitaan ensin palvelupaketti ja otetaan me vakio käyttöön, koska siinä on markkinoiden paras hintalaatusuhde. Kirjoitetaan seuraavaksi yrityksen tiedot. Ja muistathan täyttää myös Y-tunnuksen, nimittäin jos tiedot eivät ole oikein, voi Klarnan aktivoinnissa kestää pitkään, koska tietoja pitää muuttaa heidän maksujärjestelmiin. Noin ja vielä yhteyshenkilö. Ja tarkistetaan vielä muut valinnat. Ja valitaan millaisia tuotteita myydään. Ja muilta osin kaikki näyttää olevan kunnossa. Ja vahvistetaan lopuksi tilaus. Ja sitten palaammekin takaisin tilaussivulle. Ja nyt olemme uuden kaupan ylpeitä omistajia. Näin verkkokaupan perustaminen onnistui 15 minuutissa. Mene seuraavaksi osoitteeseen valmiskauppa.fi
ja aloita oma verkkokaupan perustaminen ilmaiseksi jo tänään.